Tällä videolla mulla on mielenkiintoinen airdroppi tiedossa, eli tämmönen Prism, mikä on Cosmoksen ekosysteemin Layer 1 projekti, ja nämä on luvannut antaa airdropia. Nyt me käydään läpi pari vaihtoehtoa, miten me saadaan se airdroppi silleen niin kuin steikkaamalla, mikä ei vaadi aikaa, ja toisaalta miten me päästään osallistumaan airdroppiin ilmaisiksi, mikä vaatii tietysti vähän aikaa, mutta ei vaadi pääomaa. Eli katsotaan nyt, miten me päästään osallistumaan tähän airdroppiin. Eli tämmönen prism.zone on näiden viralliset nettisivut, ja niillä on tämmönen infosivu myös notion.site sivuilla, ja täältä päästään katsoa suoraan StakeDropin airdrop details. Ja täältä voidaan katsoa, että miten me päästään niin kuin mukaan airdroppiin, niin jos me steikataan Atomia, Injectivia, Osmoa, Lunaa, Celestiaa tai Dimensionia, niin me ollaan mukana ja meidän pitää käyttää Prism StakeDropin validaattoria, että me ollaan mukana. Ja mitä muuta tästä on hyvä tietää, on se, että Prism suunnittelee, että ne launchaisi 1 miljardin tokenin verran, joista 200 miljoonaa tokenia, eli 20% on varattu StakeDropin kampanjaan. Ja steikkaamalla sinne, niistä saamilla tuotoilla, niin sä pystyt saamaan noita Prism-tokeneita sit airdropista. Ja sitten toinen juttu on, täällä on tämmönen Prismin Chili Quests, ja sitten näillä on vielä tämmönen testnet. Tossa on itse asiassa ohjeitakin vielä siihen, mutta mä tuun näyttää kaikki, miten me nää tehdään. Niin, eli periaatteessa 3 asiaa me lähdetään täällä tekemään. Ihan ensimmäisenä, että sä pystyt osallistumaan, sä tarvitset jonkun Prismiin yhteensopivan niin kuin Cosmoksen virallisen walletin, ja mun mielestä Keplr wallet on kaikista paras. Ja tää on helppo, jos sulla ei vielä ole sitä, niin täällä on nappi Install Keplr, ja sä pystyt sen laittaa eri selaimille, tai sitten Applen iOSille tai Android-puhelimeen. Ja mun prosessi aina on se, että mä lataan tän ekaksi puhelimeen, ja asennan sen puhelimeen käyttöön, koska mä haluan, että se on mulla käytössä sekä selaimella että puhelimella, ja sen jälkeen laittaa nämä turvasanat talteen, ja niiden turvasanojen avulla mä seuraavaksi asennan vaikka just Chrome-selaimeen tän, ja otan sen saman lompakon käyttöön siinä. Täällä mulla on se lompakko näkyvissä, ja mikä tässä selain puolessa on hyvää, niin täällä on tämmöinen nappi kuin Manage Portfolio in Keplr Dashboard, ja tätä klikkaamalla aukeaa tämän näköinen näkymä. Eli sulla on tämmönen dashboard, missä on kaikki sun steikkaukset, kaikki coinit, mitkä on käytössä, niin täältä pystyy tekemään oikeastaan melkein kaiken, mitä tarvitsee, varsinkin näihin steikkaus-airdroppeihin liittyen. Ja mitä me täällä halutaan tehdä, on mennä kohtaan staking. Ja nyt kun me ollaan tässä staking kohdassa, mä tuun näyttää 2 tapaa, miten me voidaan tehdä. Ensimmäinen tapa on se, että jos sä et ole aikaisemmin steikannut ja sä haluat osallistua nyt tähän Prismin airdroppiin, niin täällä on nappi tämmönen New Stake-kohta. Klikkaa siitä ja sitten täältä voi valita näitä assetteja. Tässä on lista alla, mutta tää suosittelee mulle suoraan. Eli no, mä laitoin tähän, mulla on Celestia täällä niinku saatavilla. Mä klikkaan sitä ja sen jälkeen valitaan se validaattori, eli lähdetään kirjoittaa Prism, niin täältä tuli Prism Stake Drop, ja mä klikkaan sitä, sit mä klikkaan, mikä on hyvä muistaa, tai mitä on hyvä tietää, niin täällä on 5% komissio, arvioitu vuosituotto noin 14%, ja sitten unbonding period, eli sit kun sä päätät, että nyt mä en halua enää pitää näitä steikkauksessa, mä haluan ne kotiuttaa, niin 21 päivää on lukittuna, ja sen jälkeen sä saat ne itsellesi, ja tämän ajankohdan aikana niin sä et ole oikeutettu uusiin airdroppeihin tai steikkaustuottoon. Tämä on hyvä tietää, mutta sitten klikataan stake, ja sitten kysyy, että no monta coinia halutaan steikata, no mä klikkaan, mä pistän vaikka 5 Celestiaa sinne lisäksi, ja mä klikkaan stake, ja sitten 6 senttiä on näköjään siirtokulut, mä klikkaan approve. Ja sitten se hetken aikaa tuossa miettii, ja sitten pitäisi tulla ilmoitus, että näin, kaikki kunnossa. Ja nyt, kun mä rullasin vähän alaspäin, niin täällä näkyy, että mulla on
Osa Celestioista on steikattu Stakesiton kautta, osa on Prismin kautta. Ja nyt mä vielä itse asiassa voin näyttää, mä näytän vaikka tämän Osmosiksen kautta sen toisen vaihtoehton. Jos sä oot nyt steikannut jotain, olipa se Osmosista, Cosmosta, Injectivea, Celestia jonnekin muulle validaattorille, niin miten sä pystyt siirtää sen, niin täältä mä klikkaan vaikka tämän Stakesiton, ja täällä on tämmöinen kohta kuin Redelegate. Mä klikkaan sen, ja nyt me valitaan uusi validaattori tälle. Eli mä pistän taas sen Prism, ja sit kun mä klikkaan sitä, Next, ja nyt tulee ilmoitus, että tää on top 10 validaattori, että jos sä haluat vahvistaa niin kuin hajautusta näiden validaattoreiden välillä, niin valitse joku muu, mutta nyt kun me halutaan se airdroppi, niin me halutaan nimenomaan tämä validaattori, eli klikataan Continue to Stake, ja sitten valitaan määrä, paljon me halutaan siirtää. Ja tossa on se, että paljonko on niin kuin vaihtoehtoina, siirretään kaikki tonne Prismiin, ja sitten mä klikkaan Redelegate. Tämä maksaa 1 sentin, ja nyt on siirto käynnissä. Ja sieltä tuli vahvistus, niin tämän pitäisi päivittyä, että mä päivitän tämän sivun vielä. Ja nyt näkyy, niin täällä on pelkästään yksi validaattori, missä on kaikki osmot mulla nytten steikattuna. Eli tää oli se eka vaihe. Ja jos sä mietit, että miten sä saat Keplr Wallettiin näitä koineja, niin se, että sä voit käydä ostaa pörssistä. Yleensä mä ostan joko Atomia, Celestiaa, jompaa kumpaa melkein niistä. Ja sitten siirrän vaan esimerkiksi pörssit, mitä mä käytän, Binance, KuCoin, Crypto.com, niistä kaikista pitäisi löytyä. Ja sen jälkeen siirtää sen tänne Keplr Wallettiin, tuolla ylhäällä on copy address, ja sit voi valita, että mitä sä oot ostanut, niin sen osoitteen. Ja sitten esimerkiksi mä tykkään Atomia monesti ostaa, kun tavallaan Cosmos Atom on se pääkrypto, niin sit mä menen vaan tänne swap-kohtaan ja vaihan täällä swappään se Atomin, mihin mä haluun, mikä se koini on. Ja sit mulla on tuolla Keplr Walletissa aina sitä oikeata koinia. Toinen mahdollisuus päästä airdroppiin mukaan, eli tää Prismin testnet. Ja kaikki linkit, mitä tuut tarvitsee, löytyy video-ohesta. Tän näköinen sivu on tää testnet. Mitä meidän pitää tehdä? Linkittää meidän wallet tänne, eli täältä oikealta ylhäältä klikataan auki, ja sitten täältä connect, ja sitten valitaan mikä wallet, no Keplr Wallet, ja mulla se meni suoraan tänne. Voi olla, että sulla se ei tapahdu samalla tavalla, niin yksi, mikä on tärkeä tietää, miten sä saat tämän Prismin testnetin näkymään Keplr Walletissa on, että kun menee tänne wallettiin, klikkaa valikkoa ja klikkaa tätä Manage Chain Visibility-nappia, niin aukeaa tämän näköinen ikkuna, ja täältä kirjoitat vaan hakuun, alat kirjoittaa Prismia, niin sitten tulee toi testnet, täppää se päälle, ja sitten klikkaa Save. Sen jälkeen se näkyy tuolla Keplerin walletissa myös, ja sen pitäisi niinku linkittyä oikein. Voi olla, että se kysyy tässä matkalla, kun sä ekaa kertaa tuut, että hei, haluatko lisätä Prismin test networkin sinne wallettiin, niin kyllä, ja meet sen sitä kautta. Mitäs meidän pitää tehdä? Idea on se, että näitä eri palveluita, mitä täällä on, niin käytetään, testataan mahdollisimman paljon, tai silleen, että jokaista, niin mistä lähdetään liikkeelle, niin täältä faucet-kohdasta, eli nyt pyydetään testitoukkeneita. Ja nyt kun mä oon kirjautunut tänne sillä walletilla, niin se antaa suoraan tämän osoitteen, eli tästä lopusta voi tarkistaa, eli toi on SMFM-loppunen, ja se sama näkyy tuolla oikealla ylhäällä. Sitten vahvistetaan, että ei olla robotti, ja klikataan Request Tokens. Ja tuli ilmoitus, että ne on lähetetty onnistuneesti. En osaa sanoa, miten pitkään siinä kokonaisuudessa kestää. Ei pitäisi yleensä hirmu pitkään kestää, kun ollaan Kosmoksen ekosysteemissä. Ja mä en ole ihan varma, edes paljon niitä lähtee, kun mä oon niitä aiemminkin pyytänyt. Mutta sitten klikataan takaisin tänne dashboardiin. Ja aloitetaan, mulla on yleensä sama prosessi näihin testnetteihin, eli eka aloitetaan swapista, klikataan se auki, ja täältä valitaan tää Prism, ja no mulla on näköjään 1,5 tässä, ja kaukaa viisas kun mä oon, niin mä valitsen Atomin vaihtopariksi,
Eli mä vaihan vaikka 0,5 atomiksi. Eli se on $2,18. Katsotaan, suostuuko tämä swappi tähän muuttumaan. Mä pistän 0,55, mä en tiedä mikä tässä on, onko tämä joku bugi vai mikä, mutta laitetaan se ja sitten approve, niin kohta mulle ilmestyy atomia tänne wallettiin. Noin, nyt tuli, ja itse asiassa mä en tiedä päivittykö tähän nytten, tuli noita testitoukkeneita mahdollisesti lisää. Sitten swapäätään vielä jotain muuta. Mä menen pois tästä. Mä vaikka USD-simiä. Pistetään 0,5. Swap. Musta tuntuu, että kun ekaan kerran näpyttelee, niin se ei ota. Ja sitten kun mäkin laitoin tohon 0 perään, niin se on se sama summa. Ja se ottaa. Ja sitten yksi vielä. Mä vaihan tätä LP-lunaa. Eli jos tätä ei näy tässä, niin pistää vaan tänne LP-luna. Tätäkin me tarvitaan tulevaisuudessa. Mä vaihan vaikka 0,7. Ja nyt jos mä laitan 0 perään, niin nyt toi swappi muuttuu. Eli swapataan, odotetaan vähän, että se menee läpi, noin. Ja sitten mä voin vielä tehdä silleen, että mulla oli täällä USD-simiä, niin Prism USD sim, ja mä vaihan tämän toisinpäin. Eli mä pistän vaikka $3,0 vaihdetaan Prismiin takaspäin, eli swapataan molempiin suuntiin. Näistä käyristä ei kannata välittää, koska nämä on testitoukkeneita, niin yleensä ne siirrot tehdään aina yhteen suuntaan, niin nämä on aika villin näköisiä nämä kurssikäyrät täällä. Ja sen jälkeen, kun tämä on tehty, klikkaan takaisin dashboardiin, eli nyt tämä faucet swappi on tehty. No, mä menen seuraavaksi poolseihin. Eli idea on se, että mä lisään likviditeettiä tänne ja siitä yleensä maksetaan palkkio. Se on vähän vastaava ideologia kuin steikkaamisessa, mutta se tehdään tämmöisellä, että lisätään tämmöiseen pooliin rahaa. Ja täällä on tämmöinen kuin LP Luna Prism. Ja mä oon tänne aiemmin jo lisännyt, mutta sen takia mä vaihdoin sitä LP Lunaa, koska mä tarvitsen sitä tässä vaiheessa. Ja nytten mä voin klikata tuolta Max, ja mä voin klikata täältä Max. Ja nyt mä voin vähän mätsätä, jos mä haluan, niin mä voin laittaa vaikka näin. Ja sitten laitetaan vaikka 1. Laitetaan 1 Prismi. Mä nyt yleensä katson, että no about samaa luokkaa, ei sillä ole väliä, mutta taas vähän niin kuin pieniä summia, koska me tehdään tätä vaan täällä testiverkossa, ei ole väliä, ja sitten approve. Okei, ei mennyt läpi. Katsotaan, pakitetaan uusiksi, 1,2 ja noin. En tiedä, oliko se bugi vai onko tässä joku muu virhe. Odotetaan vielä uusiksi ja katsotaan, miten se menee. Nyt tuli onnistumisilmoitus, oot liittynyt pooliin onnistuneesti. Se oikeastaan nyt, jos mä klikkaan vielä tänne dashboardiin ja tänne pooliin, niin tää oli muistaakseni $17, niin tää on nyt kasvanut. Eli täältä sun pitäisi nähdä, että kaikki on kunnossa. Sitten seuraavaksi mennään vielä tänne Pulse Trade-kohtaan. Ja tämän idea on, että tämä on niin kuin ajallisen hajautuksen ostamista. Ja katsotaan mitä. No mä otan vaikka USD SIM. Eli mä ostan NS USD-dollareilla jotain kryptoa. Niin mä haluan ostaa, mulla on tuolla 12,62, niin mä pistän tähän 12. Ja mitä mä haluan ostaa? Niin mä haluan ostaa Prismiä. Ja paljon mä haluan käyttää dollareita per niin kuin tommonen sykäys, niin jos mä ajattelen, että mä käytän vaikka $3, eli sitten me voidaan niin kuin 4 sykäystä tehdä, niin kuin 4 kertaa 3 on 12, ja sitten, että millä aikavälillä, niin mä voin laittaa vaikka 30 minuutin välein osta $3 niin kauan, että $12 on ostettu. Ja sitten mä klikkaan Create. Ja hyväksy. Otetaan ihan vähän.
Noin, se meni läpi, klikataan taas dashboardiin. Ja ton voi käydä katsoa myös ton flow tradein, mä en ole sitä tehnyt, se on tommonen niin kuin pörssi. Ja täällä on oikeastaan tämmönen kuin stake-kohta. Tämän mä käyn klikkaamassa, eli voidaan steikata prysmiä. No mä pistän vaikka yhden prysmin nytten steikkaukseen. Klikataan sitä. Onko tässä joku bugi? Tää ei näköjään toimi tässä kohtaa. Tää on sen takia nää testaa eikä julkaise heti. Mutta sitten mä voin oikeastaan mä pääsen samaan paikkaan, kun mä klikkaan täältä tämän Prism Governance. Ja täällä on Stake-nappi. Ja täältä mä voin steikata se yhden Prismin. Ja nyt tarvitaan validaattori, täällä ei väliä, mä valitsen vaan tämän ekaan. Ja sitten Next, Confirm. Ja hyväksytään se, odotetaan, että se menee steikkaukseen. Noin. Ja tämä governance on niinku äänestys, eli täällä ei ole nyt yhtään keskeneräistä äänestystä, mutta kun tulee, niin täällä voi käydä äänestämässä, eli kannattaa välillä käydä vilkaisemassa, että mitä täällä tapahtuu. Ja sitten mennään takaisin dashboardiin. Vielä ainakin yksi kohta on tämmöinen kuin bond. Klikataan sitä. Eli nyt sen takia me vaihdettiin atomia, kun täällä me voidaan bondata atomi tämmöiseksi C-atomiksi. Niin mä klikkaan tän vaan max. Ja sit mä klikkaan, että hyväksy. Täältä hyväksy. Ja nyt se on mennyt, mä oon saanut jotain C-atomia vastineeksi tästä bondauksesta. Niin nyt ollaan tehty aika lailla näitä testnet-toimintoja, eli näitä kannattaa tehdä silloin tällöin. Ehkä jos haluat olla aktiivinen, niin kerran viikkoon käy näpyttelemässä jotain. Sä osoitat, että sä oot niin kuin, ettei vaan kerran ja unohdat sen, mutta ei ole sille tarvitse kerran päivässä tehdä tai mitään tämmöistä, mutta ehkä kerran viikkoon on hyvä tehdä. Se voi vaikuttaa, ei välttämättä vaikuta, mutta se voi vaikuttaa positiivisesti siihen airdropin suuruuteen. Ja sitten viimeinen kohta on vielä tämmönen, tääkin on ilmanen, niin tämmönen Prismin Ziili kysely tai tehtävä tämmönen hommeli, miksi tätä pitäisi sanoa, linkki on kanssa siihen liitteenä. Ja täällä mä oon esimerkiksi osaan tehnyt näistä, niin täällä on Prism Basics-kohta, jos mä klikkaan sen auki, niin mä en tiedä, täällä piti varmaan vaan klikata OK, sit piti Twitterissä käydä seuraamassa, Discordissa, Telegramissa, Medium-palvelussa, sit seurata kahta ilmeisesti Prismin perustajaa tai jotain, ja jokaista sai 10 XPtä, eli pisteitä tätä varten, ja nämä on mun mielestä mukavia, nämä pisteiden kerryttämisjutut. Niin sitten seuraava oli tämmönen Delegate, niin täällä on, mulla on tarkistuksessa nämä, eli mä oon laittanut atomia, delegatannut osmoa, injektiviä, en ole tehnyt tätä lunaa, eli miten tämä toimii, mulla ei ole tätä lunaa, niin klikkaa tästä, ja sitten täällä tulee ohjeet, klikkaa tästä, mene loppuun delegation process, locate your wallet address on chain scope. Tää oli semmonen, tää on kaikissa sama, eli kun klikkaa tänne, niin tänne liitetään sitten se, no itse asiassa on vähän erilainen muissa, mutta tänne sä liität sen siirtotunnuksen, kun sä oot delegatannut, tai itse asiassa oliko se, tähän voi laittaa sun walletin osoitteen, ja sitten se menee sivulle, joka näyttää sen steikkauksen, ja sit sä klikkaat sen URLin talteen, ja liität sen tähän, ja sit klikkaat submit. Pääsenköhän mä en pääse näihin enää aikaisempiin, mutta se oli sama idea, että mennään tommoseen, missä niinku siirtohistoria näkyy, niin sieltä klikkaa, etsii sen siirron, mutta noissa on hyvät ohjeet, jos on englanninkaan, ei ole niinku selkeitä, nämä välillä vähän teknisiä, ne voi vetää vaan koko jutu ja pistää vaikka translateen, niin varmasti sillä selviää. Sitten on tämmöinen kuin Friends and Family, piti seurata muistaakseen 2 muuta Twitter-tiliä, ja mitäs muuta. No sitten täällä on tämmönen kuin Sprint, niin mä nyt otan vaikka tästä, tää on ihan mielenkiintoinen, mä näytän mitä mä en ole vielä tehnyt. Tästä saa 20 XPtä, eli kenen pitäisi saada airdroppeja. Claimaa tää, eli niin kun saa ne pisteet, kun teet niin kun nämä jutut tässä alla. Mä nyt
klikkasin ton auki. Eli mä tykkäsin tästä. Sitten tähän piti kommentoida. Oliko tää semmonen? Joo. Eli tänne laitetaan se. Eli mä käyn kommentoimassa, että kenen pitäisi saada airdroppeja. Niin nyt mä oon just tekemässä tätä Chili Challengea. Niin mä laitan sen vaikka näin. Vastaa. Sitten näkyy mun vastaus. Ja mä klikkaan tämän mun vastauksen, että se menee näin. Mä kopioin tämän URL-osoitteen ja liitän sen tänne. Sitten mä klikkaan Claim Reward. Eli näin saatiin se aikaisin. Sitten seuraava. Sama juttu olisi tässä. Sitten aina käydään jotain vastaamassa, laittaa tohon, niin saa pisteitä. Eli näiden idea on se, että nämä saa niin kuin ihmisiä osallistumaan Twitterissä, mikä parantaa näkyvyyttä siellä, niin ne antaa pisteitä, ja sitten kun sä oot osallistunut, auttanut heitä, niin sit sä pystyt saamaan airdropin. Katsoo näitä, täällä on jonkun verran näitä tehtäviä, en mä ois kaikkea tehnyt, mutta tälleen niitä tehdään, mitä mä tässä näytin. Tässä oli video, miten Prismiin pystyy saamaan airdropin steikkaamalla, käyttämällä tiettyä validaattoria, tai sitten 2 tapaa, miten pystyy saamaan ilmaisiksi. Eli toinen oli se testnetin käyttö, ja toinen on nämä Ziili-tehtävät. Koskaan ei tiedä, milloin ne ottaa tämmöisen snapshotin, eli katsoo, että okei, kuinka monta testnetin käyttäjää meillä on, mitkä on ne wallet-osoitteet, ketkä on ollut siellä testnetissä, ja niille luvataan airdroppi, niin heti kun näet tämän videon, niin kannattaa pyrkiä tekemään ainakin jotain mahdollisimman nopeasti, koska ei voi tietää, onko se huomenna se päivä, onko se viikon päästä, kuukauden päästä, mutta sitten se harmittaa, jos sattuisi olemaan iso airdroppi ja on jäänyt niin kuin, että vitsi, en mä vaan viittynyt heti sitä tehdä. Niin tämmöiset ohjeet, mulla itse asiassa itsellä mennyt joku airdroppi ohi ihan sen takia, kun mä ajattelin, että hei mä teen parin päivän päästä sen, niin nyt mä oon ainakin itse oppinut sen, että teen ne tehtävät mahdollisimman nopeasti, kun on vaan itsellä aikaa. Toivottavasti tästä videosta oli hyötyä, toivottavasti opit vähän syvemmin, miten näihin airdroppeihin voi osallistua. Katsotaan lisää taas seuraavalla videolla.